taas Cindy for YAsta, ja niin kuin mä lupasin tuossa edellisessä vampyyrileffa-videossa, niin nyt seuraa 10 vampyyrikirjaa video, ja nämä tosiaan ei ole mikään semmoinen parhausjärjestys tai mun lempparijärjestys, vaan mä käyn näitä vampyyrikirjoja silleen ilmestymisaikajärjestyksessä, ja myöskään mä en rajoitu pelkästään YA-kirjallisuuteen, koska vaikka vampyyrit onkin YA-kirjallisuuden peruskauraa ollut Twilightin jälkeen, niin mä haluan käydä myös läpi nämä vampyyrikirjat, jotka on Twilightin esiäitejä ja synnyttäneet sillä tavalla aika lailla tätä idyllistä romantiikkaa ja kauhua. Mutta aloitetaan nyt 10 vampyyrikirjaa. Polidorin vampyyrikertomuksen sijaan mä aloitan tämän vampyyrikirjahistorian La Fanun kirjasta Carmilla 1870-luvulta. Ja tämän Carmillan hienouksia on se, että se otsikon mukaisesti kertoo tosiaan naispuolisesta vampyyristä. Ja tässä on myös tosi vahvoja lesbovipoja, koska tässä on naispäähenkilö, jolla sitten on tämmöinen hyvin tuhoisan rakkaussuhteen kaltainen suhde tähän Carmilla vampyyriin, joka sitten nimeä hänen vertaan. Ja tämä goottilainen vampyyrikirjallisuus uskalsi just ottaa näitä homo- ja lesbosuhteita ja sen kaltaisia viboja mukaan, koska jotka sen aikana ei ollut realistisessa kirjallisuudessa sallittuja, mutta tällaisen kaupunkirjallisuuden viitassa niin tällaisia asioita pystyi tuomaan esiin. Sitten 1897 ilmestyi se kirja, joka kaikki varmasti olettaa tässä listassa olevan, eli Bram Stokerin Dracula, joka kertoo vampyyrikuuluisesta transsilvaanialaisesta vampyyristä linnassaan. Mutta se, mikä tulee ihmisille usein yllätyksenä, jos ne on nähneet Draculasta vaan elokuvaversioita, on se, että Dracula-kirja on kirjoitettu enimmäkseen kirjeinä, päiväkirjamerkintöinä, lehtiartikkeleina. Et se ei ole semmoinen suoraan perinteisellä kaikki tietävällä kertojalla kerrottu romaani, mikä voi sitten ehkä ihmisiä vähän yllättää. Askel kohti nykypäivän vampyyri-YA:ta oli 70-luvulla, kun Anne Rice julkaisi kirjan Interview with Vampire, eli suomeksi Verenvangit, josta sitten elokuvakin myöhemmin tuli. Ja tämä aikalaisia vähän hämmensi, koska se oli semmoinen kaunokirjallisempi teos, ja aiemman kauhun sijaan vampyyrit oli tässä tosi romanttis-eroottisia olentoja, ja näkökulma oli vampyyrien itsensä, ne oli nyt sankareita ja antisankareita, ei enää se varjoissa piileskelevä salaperäinen paha. Mutta Anne Rice ei silti vielä ihan kokonaan tämän vaaleanpunaisen romantiikan puolelle hypännyt, vaan se loi sellaisia vampyyrihahmoja, jotka oli ristiriitaisempia ja verenhimoisempia. Erityisesti nämä vampyyrihahmot on jäänyt semmoisiksi arkkityypeiksi myöhempään vampyyrikirjallisuuteen, kuten Louis, joka edustaa tällaista oman tuntonsa kanssa painiskelevaa draagista vampyyriä, ja sitten Lestat, joka edustaa taas tällaista viettelevää, karismaattista vampyyriä, jolle se veren juominen ja se vampyyrin luonto on semmoinen asia, joka syleillään, eikä semmoinen asia, jota hävetään ja josta tunnetaan syyllisyyttä. Luvulla alkoi sitten uusi vampyyribuumi, joka oli tosi paljon saanut vaikutteita tästä Anne Rice'n Vampire Chronicles-sarjasta, joka sitten vähän kummallisemmaksi jatko-osissaan meni. Mutta todellakaan Twilight ei ollut se ensimmäinen, joka tuli, vaan ensin ilmestyi esimerkiksi Darren Shan-sarja. Sitä ennakoivaksi linkiksi olisi voinut ehkä ajatella myös Pikkuvampyyrit, mutta mä en nyt ehkä ihan pikkulasten kirjallisuuden puolelle tässä mene. Darren Shanit oli enemmän tänne nuorten kirjallisuus YA-puolelle
menevää vampyyrikirjallisuutta. Ja vampyyrit oli saanut tosi paljon vaikutteita Anne Riselaista vampyyreistä. Ensinnäkin se, että näkökulma on puolivampyyri Darren Shanin. Ja toiseksi ja vampyyrit on sekä hyviksiä että pahiksia, sankareita ja konnia. Ja sen lisäksi vampyyrit myöskin muuttaa toisiaan verensiirroilla sormista toisiin, niin kuin Raisella taas juottamalla verta toiselle, niin voi muuttaa sen vampyyriksi, eikä tämä perinteinen puremismenetelmä, joka Draculassa ja näissä muissa kirjoissa oli. Darren Shan on kuitenkin tämmöistä seikkailullisempaa, mustan humorista toiminta vampyyrikirjallisuutta, ei romanttisempaa, mitä taas sitten tämä muu helposti oli. Shalyn Harrisin Huki Stackhouse-sarja sai tosi paljon vaikutteita Anne Riselta, ja siinäkin on just nimenomaan tällaista Amerikan etelävaltojen vampyyrimeininkiä. Anne Rice oli vähän laittanut vampyyreitä romanttisempaan suuntaan. Huki Stackhouse meni sitten jo suoraan tällaisen romanttisemman viihteen puolelle. Tämä Huki Stackhouse-sarjan suurin innovaatio on se, että vampyyrit on voineet tulla ulos arkuistaan ja pystyy tällaisen True Blood-nimisen keinoveren avulla ravitsemaan itsensä eikä niiden tarvitse enää saalistaa ihmisillä. Ja tämä päähenkilö Huki Stackhouse on telepaattitarjoilija, joka rakastuu monenlaisiin vampyyreihin ja muihin yllätyksiin olentoihin tämän sarjan edetessä. Tämä True Blood TV-sarja on tosiaan ehkä jopa suositumpi ja parempi kuin tämä kirjasarja, joka menee vähän loppua kohden kummallisemmas, kun siihen koko ajan lisätään erilaisia olentoja, jotka ei niin hyvin tähän vampyyrimaailmaan sovi, kuten esimerkiksi keijuja. 2004 ilmestyi Ruotsin puolella John Abhide Lindqvisten Ystävät hämärän jälkeen, josta siitäkin on tehty sekä Ruotsissa että Amerikassa elokuva. Ja vaikka tässäkin kirjasta rakkaustarina on, se palauttaa vampyyrit enemmän sinne puhtaan kauhun puolelle. Sen takia mä varoitan, että Ystävät hämärän jälkeen, vaikka onkin upea kirja, niin on näistä kirjoista se, jossa on pedofiliaa ja rankkaa väkivaltaa. Eli se ei sovi semmoisille, jotka etsii vampyyreistä semmoista kimmeltävämpää, romanttisempaa puolta. Tämä päähenkilö Oskari on koulukiusattu poika, joka naapuriin muuttaa tällainen eliniminen kummallinen tyttö, joka sitten paljastuukin vampyyriksi ja mukavasti imee koulukiusaajat kuivilta. Tämä kirja kyllä sympatisoi vampyyreitä, mutta tässä tapahtumapaikkana on semmoinen synkempi pohjoismainen lama lähiö ja väkivalta on tosiaan raakaa. 2005 sitten viimein vampyyrit todella muuttuivat romanttisiksi sankareiksi. Nimittäin ilmestyi Stephanie Meyerin Twilight ja samalla myöskin YA-buumi pääsi lähtemään liikkeelle. Ja Twilightissa tämä vampyyreiden romantisoituminen todella meni pisimmälle. Et vampyyrit kimaltelee ja ihanainen Edward ei myöskään edes juo verta muista kuin eläimistä, että se pidättäytyy ihmisverestä. Ja Bellan ja Edwardin rakkaustarinahan tässä on paljon isommassa osassa kuin vaikkapa tämä vampyyrikauhu, jota ihan pikkuriikkisen semmoisena pahojen vampyyreiden uhkana täällä taustalla on, mutta romantiikka on tässä kyllä kaikki tärkeimmässä roolissa. Paljon kritiikkiähän Twilight on saanut erityisesti tämän passiivisen kömpelön sankarittarensa Bellan epäfeministisyydestä, mutta ehkä vielä enemmän kritisoimisen varaa on sitten Fifty Shades of Grace, joka taas sitten Twilight fanifiction perusteella on maailmaan syntynyt. 2005 YA:n lisäksi tämä erittäin siirappinen sokeroituminen ja romantisoituminen tapahtui vampyyreillä kuitenkin myös aikuisten kirjallisuudessa samaan aikaan, koska Gia Ward aloitti tämän Black Dagger Brotherhood-sarjan, joka on käytännössä aivan harlekiinia. Se kertoo kyllä torahampaisin asti aseistautuneista vampyyrisotureista, jotka pukeutuu mustaan nahkaan ja taistelee tällaisten vampyyrien tuhoa yrittävien olentojen kanssa, mutta
pääosassa jokaisessa paksussa kirjassa on romantiikka ja kaikki eroottiset yksityiskohdat tässä käydään hyvin tarkkaan läpi. Ja vaikka nämä vampyyrit kovasti kiroileekin ja on niin kovaa, niin sen hempeämpää ja nyyhkympää romantiikkaa saa kyllä vampyyrien puolelta hakea. Samalla aikaan Twilightin kanssa ja Twilightin vanavedessä tuli myös paljon muutakin tämmöistä vampyyri-YA:ta, kuten vampyyripäiväkirjat, Vampire Academy ja Twilightin ja Harry Potterin ristisiitoksena Yön talo -biisi Castin. Ja tää oli niinku ihan syntynyt suoraan niin, että kustantaja ehdotti, että yhdistetään Twilightit ja Harry Potterit, eli tehdään tällainen vampyyri-sisäoppilaitossarja. Ja tässähän päähenkilö Chewie paitsi saa siitä siistejä taikatatuonteja ja pystyy käyttämään tällaista luonnon elementtitaikuutta, niin myöskin jatkuvasti on pulas siitä, että kenen komistuksen vampyyrien ja ihmisten puolelta niin kanssa nyt pitäisikään tällä hetkellä olla, ja yleensä vähintään muutama eri mies on samaan aikaan Chewiella kierroksella. Tämän sarja on tosi viihdyttävä. Siinä on sitä eeppistä fantasia maailman pelastusta ja sitten paljon komediaa ja romantiikkaa. Häiritsevän puoli tässä sarjassa on ehkä se, että samaan aikaan siinä voi olla tosi avoimiakin seksijuttuja, mutta sitten toisaalta sit välillä taas heti kun joku pussaa käytävässä, niin ollaan silleen yök, että siinä tuntuu olevan semmoinen vähän jotenkin kaksinainen ristiriitainen suhde tällaisiin asioihin. Vaikka näitä vampyöreitä siellä Amerikassa ilmestyi niin hirveästi, niin Suomessa on ihmissusiromantiikka ollut se perinteinen jo aina Kallaksesta Elina Ruoheeseen, etkä esim. Elina Pitkäkankaaseen, että meillä ei ihan kauheasti vampyöreitä ole ollut. En tiedä, että onko jotenkin Suomen ilmasto niille huono, mutta 2010-luvulla on sitten viimein tullut myös suomalaisia vampyyrikirjoja tätä lajia, ja yksi näistä on Hannele Mikaela Taivastalon Nälkä, joka on enemmän ehkä tämän verenvankien Interview with Vampire kuin Twilightin perillinen, koska tämä Nälkä on just tämmöinen hyvin kauniisti, kaunokirjallisesti kirjoitettu vampyyritarina, joka sijoittuu tonne Helsingin kaduille, ja päähenkilö, naispuolinen vampyyri tässä, tuntee just sitä nälkää ja muistelee menneisyyttään, ja tää on just tämmönen ajattelevainen, kaunis, mutta samaan aikaan verenjanoinen kirja. Uusi kotimainen vampyyrikirja vuodelta 2018, eli viime vuodelta, on Terhi Tarkiaisen Pure mua. Tää on aikuisten kirjan puolella, mutta hyvin YA-henkinen. Ja tää voisi ehkä sanoa, että on tää päätepiste vampyyrien romantisoitumiselle. Koska Pure mua niin on enemmän ollut tän vampyyriromantiikan ja vampyyrikauhukirjallisuuden parodian puolella. Tää päähenkilö Anna on täyttänyt just 30 vuotta ja se saa synttärilahjaksi vanhemmilta, jotka on tosi huolissaan siitä, että Anna ei vieläkään sitä miestä ole elämänsä löytänyt, niin Annalle annetaan syntymäpäivälahjaksi vampyyri. Kyllä. Vampyyri, jolla on kaulapanta kaulassa ja joka on tarkoitettu Annalle tämmöiseksi seksileluksi. Ja Anna on tästä vähän kauhuissaan ja myöskin pitää tätä aika moraalisesti kyseenalaisena juttuna. Ja sitten tässä tulee tosi paljon kaikkia tosi hauskoja, humoristisia käänteitä tässä kirjassa, vaikka siinä sitä moraalista pohdintaa myöskin on mukana. Ja tää on ehkä enemmän tällaista chick lit vampyyrikirjallisuutta. Mutta mä nyt tässä vähän kävin vampyyrikirjoja lävitse, ja nyt tulossa on videoita muun muassa aiheesta mitä lukea poikien, joita joskus rakastin, jälkeen, ja teemasta kirjoittamisesta. Moikka!